Valmis. Fai! Mä hyvin tänään! Siinä. Päällä kontrolloi kaverin päätä.
Älä taas sitä painoa sitä. Tässä jalata kamppi sieltä. Just polvilla heitä. Tästä toinen käsi, Toni. Aivastin toisella kädellä vaan. Aivastin toisella kädellä. Just tulee hyvä. Juuri noin. Hyvä, nyt käänne se. Käänne. Just noin. Nyt suuntaat jalkoihin. Suuntaat just molemmat jalat kiinni. Molemmat jalat kiinni. Pisteen 43, 42, 39, punainen kulmaus, Mikko Pasari.